on tässä edessämme Jussi Toivola ja Pyry Toivola. Jussi tunnetaan paremmin toisesta lajista. Hän on ammattinyrkkeilijä ja Pyry on reipas koululainen. Niin kerrotko nyt Pyry, mistä koulusta sä olet? Aleksanterin koulusta. Kuinka monella luokalla? On neljännellä. Oletko sä ollut aikaisemmin viestikarnivaaleissa? Joo, kyllä mä viime vuonna olin. No miten, onko täällä hienoa? On täällä ihan hienoa, kun ei kaikki pääse juoksemaan. No, oliko lähellä, että sä pääsit vai oliko selvää, että juoksit niin hyvin teidän karsinoissa? No kyllä se oli aika tasasta sen yhden kanssa, että mä en ole varma, tuliko sitä tasapeli vai häviä vai voitto, se oli tasasta. Mutta oli tärkeää päästä mukaan vai? Joo. Mitäs Jussi, sä et ole ollut tämmöisessä tapahtumassa koskaan henkilökohtaisesti, ainakaan aamulainen viestikarnevaali vai kuinka? En ole, että vaan noissa nyrkkeilykarnevaaleissa. Joo. Miltä tää tuntuu ammattiurheilijan silmin katsoa tätä koululaista? Tää on tosi siis ihan mahtavaa nähdä, sen takia mä just Pyryllekin puhunut, että nää on niinku äärimmäisen harvinaislaatuisia hienoja kokemuksia, tämmöistä yhteistä hyvää meininkiä täällä ja tapaa uusia ihmisiä, kaikki hymyilee ja kaikki on iloisia. Luuletko sä Jussi, että jollakin voi tulla pysyvä innostus urheiluun juuri näistä, kun on karnevaali? Ihan varmasti, että sen takia mä toin mielellään poikanikin tänne, että nää on semmosia tapahtumia ja hetkiä, jotka lapsi muistaa lopun elämänsä. No, Pyry, puhutaanko tästä paljon huomenna koulussa? Varmaan jotkut kyselee, mutta ei tiedä. No niin, selvä. Kiitoksia teille haastattelusta. Kiitos.